Okei. No niin, huomenta päivää. Täällä ei täällä lankomies on töihin mennytkään. Mä luulin, että täällä oli myös työpäivä, mutta ne on molemmat veljekset siellä vapaalla ja näin ollen ei mun tarvitse temppelille lähtiäkään. Täällä on kaikki temppelille menevät astiat tiskattu ja kauppiaskin täällä kattelee pikkutakki päällä ja juomapullo kädessä. Tipi häärää niinku haraas pytyllä. Kaikki on tosiaan pestynä ja kohta autolavallakin ja siitä sitten siirtävät ne temppelille. En tiedä edes mahtuuko kerralla. Ja mulla on tämä mun käsityö tässä. Että äiti saa tehdä näitä niin sanotusti tuottavampia hommia. Mutta tää kloppi alkaa painaa sen verran. Ääntelee jo melkein 10 kiloa, että ei sitä kauaa tuota niin sanotusti yhdellä kädellä kantele. Ja pihamaa alkaa olla roskia vaille kunnos. Että kyllä se tästä pikkuhiljaa palautuu. Kuulemiin täältä tähän kertaan.